Moi. Tuen Suomen tiukkaa koronalinjaa. Marinin hallituksen tiukkaa koronalinjaa ja pääkaupunkiseudun ja Uudenmaan tiukkaa koronalinjaa. Ja siinähän on sama linja, vaikka vähän turhaa tietokatkoa siinä näköjään on ollut. Sen mä ymmärrän, että ministeri Kiuru, jolle asia kuuluu, kantaa huolta alueiden ja myös Uudenmaan tilanteesta. Mutta se, että ministeri Saarikko, jolle asia ei mitenkään kuulu, niin lähti Twitterissä 19. päivä marraskuuta tällä asialla pullistelemaan, poseeraamaan ja keräämään poliittisia irtopisteitä, se on vähän liikaa. Mitä se Saarikko sitten kirjoitti? No se kirjoitti, että Uudeltamaalta vaaditaan nyt järeitä, järkeviä toimia. Sitten media kysyi siltä, että mitäs toimia ministeri nyt tarkoittaa, niin se ei suostunut vastaamaan. Mitäs jos BenTV:ssäkin mä vaatisin aina vaan hallitukselta järeitä, järkeviä toimia esimerkiksi Suomen talouden hoitamiseksi ja rikollisuuden torjumiseksi, mutta en kertoisi yhtä, että mitä mä tarkoitan niillä järeillä, järkevillä toimilla. Ja tämä sama Saarikko oli sitten poseerannut muutama päivä aikaisemmin 19. marraskuuta Hesarissa, että juuri hän, toisin kuin muut hallituksessa, puolusti sitä, että lasten ja nuorten harrastukset pidetään auki. No, sitten muutama päivä myöhemmin se vaatii järeitä, järkeviä toimia. Eli nythän me on jouduttu tilanteeseen, jossa niitäkään ei sisällä voi pitää auki. Tänään perjantaina kokoomus julkisti varapuheenjohtaja Anna-Kaisa Ikosen johdolla valmistellun vaihtoehdon hallituksen maakunta-, sote-, hyvinvointialue-, hallinto-, himmeli- uudistukselle. Kannattaa todellakin perehtyä. Me lähdetään siitä, että lähtökohtana ei ole hallinto, ei maakuntien luominen, vaan lähtökohtana on potilas, ihminen, hänen hoitoon pääsy, palvelusetelit, digitalisaation hyödyntäminen ja niin edelleen. HUSin toimitusjohtaja Juha Tuominen antoi Hesarille 24. marraskuuta merkittävän haastattelun, jossa hän kertoi, että HUS-alueen kunnilta lähtee 300 miljoonaa euroa, HUSilta lähtee 100 miljoonaa euroa, siis vuositasolla. Ja hän kysyi, että mistä hoidoista HUSin pitää tinkiä. Tämä 100 miljoonaa vastaa noin 1500 terveydenhoitoalan ammattilaista. Ja minäkin kysyn nyt hallitukselta, että pitääkö HUSissa jättää hoitamatta lasten syövät, aikuisten syövät, sydäntaudit. Mistä nyt pitää 100 miljoonaa leikata? Ja Helsingiltä ja Espoolta, pääkaupunkiseudun kunnilta, leikataan kymmeniä miljoonia per kunta. Mitkä tehtävät niiden pitää nyt jättää hoitamatta? Mulla on kysymys ennen kaikkea vihreille, joka on iso puolue täällä, ja demareille. Sen mä ymmärrän, että kepu ajaa tätä maakuntahimmeliään. Mutta vihreät ja demarit, miksi te ajatte uudistusta, joka ryöstää kymmeniä miljoonia pääkaupunkiseudun kunnilta, 100 miljoonaa HUSilta, huonontaa täällä ihmisten hoitoa ja palveluita? Miettikäähän sitä. Moi!